Höylä 5-1 voitto KV:sta sarjakärki nurin sun mietteet matchista. No joo, jos viime pelin vertaa, niin kaikki onnistui oikeastaan paremmin, että maalivahdista lähti, että 8 meni viimeksi. Niin totta kai siinä on kenttäpelaaja ja myös molarin pitää katsoa peiliä. Nyt paljon paremmin. No tota, mitä sanot kentällisen suorituksesta sulle tänään 1+1? Hyvää tekemistä Viltsu Julle laidoilla, miten toimi? No joo, oli hyvin toimi. Vähän uutta videoa tuohon tuli vähän kaikille, niin mun mielestä kaikki toimii yllättävän hyvin. No näkyykö yhtään se, että oli joulutauko tuossa noin ja viikon verran taukoa peleitä? Tuntui, että ainakaan Kiekko Vantaa otteessa ei tänään näkynyt, vaan päinvastoin oli virtaa täynnä joukko. No joo, sitähän tässä mietin kanssa, että tuleeko näkyy. Että... Mutta joo, ei tosiaan näkynyt kyllä yhtään. Teille oli aika kinkun sulattelureenit tohon noin. Kaikki oli tällä hyvällä jalalla. No huomenna samat joukkueet vastakkain Akametsässä. Millä eväin sieltä lähdetään hakemaan 3 pinnaa? No ihan niin kuin tänäänkin. Että kaikki kun tekee jengillä hommia ja kaikki natsaa hyvin, niin kyllä mä uskon, että viimeksi oltiin siellä hyvin pinnassa kiinni, mutta sitten tapahtui jotain vika-erää sitten ihan läskiksi, mutta nyt pidetään huolet, niin ei tapahtu. No kerro vielä loppuun tuosta hävyttömästä syötöstä tuohon Kiljusen maaliin. Mistä semmonen hetki tuli? Ei mitään sovittu kuvia. Kiitos tsemppi huomisen. Thanks.